No niin, ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin, se on Jaapuppa tässä. Jatketaan taas NR:iä. Kesä on ohi, aika alkaa pukemaan taas työvaatetta niskaa. Vedetään työhanskat kätteen, hallarit päälle. Aletaan hommia, lähdetään uuteen kauteen puolustuvana mestarina. Ja ainut tavoite on totta kai uusia mestaruus. Ja tulikin hyvä kommentti siitä, että meikäläiset scoutit vähän hukkas tämä slovakialaisen Jaagerin, Slovakian Jaagerin, TPSn nuoren miehen Jurajslav Skouskin. Joten käydään katsoa, jos sillä ei hirviä trade-value ole, niin käydään kokeilemassa, saatko mies meidän joukkueeseen. Siellä se on top 6 hyökkääjä. Siitä ei ole mitään tietoa se arvosta ilmeisestikään. Ei me sitä hirveitä olla valmiita maksamaan, kuitenkaan se on AHL Jyrä toistaiseksi ainakin. Menisikö se tuohon Porguen päin, että kokeilla. Täytyy pikkusen mennä kautta eteenpäin, katsoako tuo arvo näkyy tuolta, että miten me saatais ukko meidän joukkueeseen. Voimme tietysti käydä kokeilemaan, jos etitään kauppa, että onko niillä mitään ideaa myökkää sitä, mihin hintaa. No ei se nyt niin hirveän kallis ole sitten, kuten kolmonen, nelonen. Ja voin päästä kolmonen. No se meni läpi. Noniin, Slavskowski siirtyy meille. Käydään pistää ukko tänne AHL. Kaataan sen vaikka tuohon kakkosen vasempaan laittaan tässä välissä. Sitten täällä matka kohti runkosarjaa. Käydäänpä katsoa omistajan tavoitteet, kun ne on päivittynyt. 30 loppuun myy tuo areena, eli täytyy pärjätä. Runkosarjan avauskotiottelu täytyy voittaa. Haluamme mennä myyä 85% saatavilla olevista kausikorteista. Ja tarvitsemme lisää parkkipaikkoja. Husso tulee joukkueeseen. En muistanutkaan, että mä oon sille tehnyt tarjousta. Aivan sama. Sieltä se mies nyt kuitenkin tulee. Ja mä oon katsoa taas kukkaan kiinnostunut tästä Kurjanovista. Oho, tää eliittipotentiaalin kaveri olisi tuolta tarjolla. Oho, mikähän tämä Milleri on? 3 miljoonaa sopparin, sen täytyy olla ihan NHL mitä täyttävä pelaajakin jo. Ei se nyt ihan susipaskalta näytä tämäkään kaveri. Mutta ehkä me kuitenkin tulevaisuuteen tähätään ennemmin. Pistetään Kurjanov ulos joukkueesta. Otetaan sieltä vähän varausvuoroja sisälle. No siitä nyt nähdään ne kaikki muut tarjoukset, voi helkettä. Toisaalta voihan mä käydä katsoa vielä sopimustilanne, että mitä se vaatii näin kauan alussa, kun se ei vielä sopparia ole saanut. Se olisi nyt vajaa 4 miljoonaa, jos valmis vuottaan tuota. 3,5 miljoonaa. Tarjotaan sen verran. En tiedä mitä se sanoo. Tuskin hyväksyy, mutta jos nyt kuitenkin hyväksys, niin olisi se hyvä saada siitä äijältä horosteri ja sen jälkeen voitaisiin lähteä kokeilemaan sitä kauppaamista uudestaan. Lähdetään vaan suorilta simulajien tästä vaikka tuohon St. Louis-peliin asti. Kurjanov liittyy joukkueeseen. Lähdetään ajamaan tätä Ottingeria myös sisälle. Annetaan sen pelata loput harkkamatsit. Siitä olisi hieno tehdä alavalla ykköskassari meille pitemmäksi aikaa. No eihän tuo nyt ihan älyttömän häävisti tuo harjoituskausi meillä mennyt. 1 voitto näköjään. Taitaa Bishoppi silti lähteä vielä ykkösenä kuitenkin tähän kauteen. Koitetaan pikkuhiljaa ja Ottingeri kuitenkin sisälle. Joo, otetaan tuolle Kurjanoville sitten joku kauppakohe. Mutta hei. Laine on kuulkaa lähtenyt liikenteeseen. Minnehän on Pate Lainen mennyt? Käydäänpä pelaaja haku suorittamassa. Missä se on? Eikö Risto Laine ja Vesa Laine? Missä on Pate Laine? Missä on Patrick Laine? Onko Patrick Laine lopettanut uransa? Jos kirjoittaa tähän, että Patrick. Löytääkö se sitten? Missä on Patrick Laine? Mihin se on mennyt? Eikä se meillekään pelle. Onko Patrick Laine lopettanut oikeasti uransa? Todella mielenkiintoista. On täällä. Miksi se ei löydä sitä? Oho, Patehan teki pitkän sopparin tuon. Viime kauan Pateen teho on 75-35 kaappia. Annetaan tuosta Kurjanovi. Jampelle ja Pulijärve Jesse. Onko ylihinta? Häh? Ei lähde nuihin kahteen. Onpa kumma juttu. Nythän se menis läpi. Kokkelanpa ihan tälleen näin. Voitte sitten tulla haukkuun, mutta tämän jälkeen. Mä ajattelin, että Pate on tällä hetkellä niin liekissä, että pitäisikö se hommata tähän joukkueeseen. Tsing, sinne lähti. No niin. Hei. Sitten. Nyt me tarvitaan sitten puolustaja. Tämähän meni mielenkiintoiseksi, kun me tarvitaan vähän lisää jätkiä tähän joukkueeseen. Jesse pitäisi vaihtaa sitten johonkin puolustajia. No sieltä on Sami Vatan. Kostisberg. Etleri. Ja Colin Miller. Tää on ihan hyviä vaihtoehtoja tuli. Menisikö Folkki tuommoisen? Mitäs hyvää ne haluaisi tuohon? Varausvuoro. Kutos. Noin, siitä. No niin, Justin Folkki siirtyy joukkueeseen. Aivan.
Aivan mahtavaa. Nyt on kyllä kovaa porukka. Hakanpää, Heiskanen, Suter, Falki. On kyllä, siis jos tällä nipulla ei tule mestaruutta, niin ei tule kyllä sitten ihan millään. Lähdetään heti ensimmäistä peliä kohden. Käydään tuo Colorado hoitamassa alta poissa. No niin, alanko hommat meni näköjään perseille siitä. Ei muuta kuin tervetuloa American Airlines Centeriin. Ensimmäistä kertaa kiekoputua jäähän siinä McKinnonista sekunnin aloituksessa. Ja McKinnon voittaa aloituksen. Korjaa virheensä siinä ja jatkaa kiekko nopeasti Vranalle. Vranaa ja keskelle ja ottaa typerän kampitus jäähyn. Sitten lähdetään vastaan Rantasen voimi. 2-1 Rantanen ampuu itse Oettingerta, loistavaa torjunta. Devon Taves jatkaa Rantanen. Rantanen jälleen mukana hyökkäyksessä. Hakanpää taklaa miehen irti kiekosta. Sutter pahansa paikkaa, karkaa kiekko oman valin takaa. Nikuski kääntää maali eteen ja Rantanen pääsee tuikkaamaan. Coloradon 0-1 johtoa. Olipa Sutterilta karmaseva kiekon menetys. Miten se noin karkaa? Stastilmanin kimppuunsa. Taves. Nyt on Tavesillä kaista auki. Nash. Oettinger onneksi ei lähde ylipelaamatilannetta. Ben Nash tulee jo. Se on läpi ja jo. Se on kuitenkin puinen ratkaisu. Se on suoraan Oettingerin logo. Näin ole Oettinger. Helposti nappaa sen kiinni. Ben. Kiekko väkisin pois. Faksa tuo hyökkäysalueelle. Puottaa Tufte. Vähän poppi kiekko, mutta jotenkin se siellä tulee mukana. En tiedä onko magneettilla vasta vai mikään, mutta Tuhte pääsee laittaa tyhjään maaliin. Siinä ei ihan veskarikkaa täysin herellä tuossa tilanteessa. Oli eriskummallinen näköinen. Siellä toivotetaan Tuhte tervetulleeksi. Tuhten uran avausmaali. En tiedä onko omia varauksia, mahtaa olla. Kiekko talteen, Faksa käy poimimassa sen maalin sisältä ja heittää sinne huoltojoukolle, jotka alkaa välittömästi puhistaa kiekkoa ja laittaa teippiä ympärille. Aika laiskat tuuletukset siihen, että oli ensimmäinen NHL-maa. Girard kääntää joustille keskelle. Ben. Beniltä kiekko. Nyt pomppii paasti Bennon maalintekopaikalla, mutta Oettinger torjuu. Kiviranta. Polokaisee kiekon perään. Kiviranta hyvällä sykkellä tuolle alueelle ja... Mitä? Mistä tuo jäähy tuli? Joel fucking Kiviranta lähtee boksiin. Siellä Kiviranta vielä näyttää, että meni kyllä helvetin hienosti tämä tuomi. Eihän se tehnyt mitään. Taitaa ottaa jostain maalasta pikku kimmokkee. Oli mitään aika räkäinen maali tolleen. Mitä se Tufte tuolla nyt touhuili? Näytettäkö se lämmittelee ennen peliä? Onpa siisti. Aika hieno animaatio. Nyt ei pääse enää Colorado laukomaan. Sitä pitää Hakanpää ja kumppanit huolen. Landesko. Tulee Heiskasen taklauksesta läpi. Ihan maali eteen. Yrittää pienestä kulmasta itse ujuttaa. Oettinger kuitenkin seisoo tämän laukaisen tiellä. Ben hakee samasta kulmaa laukaista. Oettinger laittaa nopeasti kiekon perille. Nyt vaan mies lämpimäksi laukaksia tänne. Ja nopea purkukiekko lähtee. Kohta on Dallaskin täyslukuinen. Delandre vahvasti ajaa maalin takaa. Tuostako et vihellä jää? On kumma. Faksa. Laine on kentällä jo hyrvittävää lämäri. Nyt lähtee Lainelta semmonen pyssy, että okset pois. Se on nakki, mikä on ladattu haulikkoon ja se lähtee. Ja yläpussukaan lähtee. Olipa kyllä... Se oli hieno maali. Ei paljon hiastuksesta kiekkoa nähdä. Kakkula ohittaa hyvin ensimmäisen miehen. Ja saa kovaan taklauksen Suterilta. Suteri on tänään kovalla päällä. Tulee niinku norsu jokaisen ajan kimppuun ja kaikki aivan levyksiä. Suteri on vetoo paikalla, mutta aivan surkea laukas. Makar. Vieläkö Suter saa Makariltakin kiekon pois? No saa, totta kai. Ja Laine on taas mailansa kasan viivassa. Tällä kertaa laukas kohdistuu suoraan puolustukseen. Ja Suter jälleen häri. Laine jakaa herättely. Suter! Suter häri. Laine ranteella ampuu kemppäriä päähän. Kääntää nopeasti Vranalle. Nyt saa Dallaskin näköjään ja pelistä vähän kiinni tässä. Toisessa erässä Vrana tulee hirveellä vauhdilla ja etukulmaan pujottaa kiekko. Oli kyllä pieni taskuraketti tuo Vrana. Se lähtee oikeeta kaistaa pitkin. Komea maali. Joku veti pottuja tossa. Ja vielä yrittää tarjota sinne Benille, mutta Ben ei saa kiekkoa kiinni. Sen verran luokatosyöttö. Just. Tulee Heiskasen ohi. Nyt on paikkaa. Oettinger kestää. Kiviranta menee itse kiekon perään ja siihen päättyy toinen erä. Hakanpää on kimpussa. Hakanpää taklaa hyvin kiekko miehen irti kiekosta. Mutta Vrana, maalintekijä Vrana mokailee. Nyt menetettiin aivan täysin pelin parvista. Just.
Saa pelattua maalle, miten menee sun Terjohi tuo kiekko ja sitten typerä pitkä kiekko. Vähän jää aikailemaan ja näille saa Zajakin kova taklauksen. Zajak näissä, nyt tulee Colorado 3-2. Morley hakee sinne maalin kulmalle, hyvin peittää Patjala Ottinger tämän tilanteen. Syöttö Herttelille. Tuleeko Herttelillekin ensimmäinen maali tällas pajassa? Kyllä tulee varmasti tolpan kautta. Noi, se lähtee kivasti kausimille käyntiin. Ei mitään, mennään eteenpäin. Simulla jää tähän loppuun vielä muutama päivä. Lähetään tuonne Nashville päivää koheen. Sitä ei toki pelata, vaan mennään pitemmälle. Tees Winnipegia vastaan. Ai, Justin Falk loukkaantuu heti. Heti kättelyssä. Aika paha. No, Falk tuli takaisin. Katsotaanpa, miten meillä kausi lähtenyt käyntiin. Ai, siinä on 3 tappiota tullut nyt pariin voiton jälkeen. Lähdetään eteenpäin. Kingsi voitetaan 6-0, aika pystyy. Ja Winnipegi voitetaan 4-2 sitten. Noin, se nopeasti. Meidänkin rekordi kääntyy paremmaksi. Marraskuun. Mennään tuonne toiseen taksiotteluun asti. Nashville voitetaan 7-5. Joo, ei se haittaa, jos AHL-kot loukkaantuu. Devils voitetaan. Toinen ottelusta hävitään. 6-3. Ihan hyvin kuitenkin alkaa tää kausi. Anaheimi ai rankkarilla pataa. Ja sitten voitetaan kuitenkin Seattle. Kuka viimeisen Bostonin peliinkin tässä vaiheessa? Anaheimille hävitää. Nyt on Supermiro loukkaantunut. Vancouverille hävitään jatkoilla. Tampa voitetaan 4-1. Sitten voitetaan taas Kälkärikin. Käydään katsoa, että miten meillä on Ottinger saanut pelata. 4 peliä kuitenkin pelannut jo. Voisi taas Ottingerin välissä muutaman matsin höylätä. Vastaan tulee Minnesota. Jaha, Hintzin rolle haluaa Porista. Mielestäni niin tarvitsisi paremman kemian joukkuetoverin. Jaha. Kaikkea se onkin valata vailla. Katsotaan, jos me saadaan rolle sulle joku minuutti enemmän. Ei tarvi kuitenkaan raivostua, jos ei onnistu. No, sitä voitetaan pari matsia putken, kun Ottingerkin on maalissa. Se on hyvä merkki. Ei kannata kuitenkaan ihan täysin lyö ykköseksi. Jaha, Patelainen johtaa meidän joukkueen sisäistä pistepörssiä. Sekin on hieno merkki. Jaha. Nashville Predators on erottanut valmentajansa. Predators on kyllä viimeisenä tällä hetkellä 5 voittoa ensimmäistä 22 pelistä. Tähän pistää jaksopaketti, ei mitään ihmeellistä, muutama kauppa, hyvä voitto. Patelainen joukkueen sisäisen pistepörssi 1. Lähdetään taas sitten jatkamaan kautta seuraavassa videossa. Täällä varmaan joulukuulle mennään, jos siellä on joku mielenkiintoinen matsi, kommentoikaa alas, miten mentiin aikaisemminkin perussettiä. Muista tilata kanava, jos sitä tehnyt, kommentoi, tykkää videosta ja muistakaa hakea haltuun myös meikäläiset Twitchistä ja Jaapuppa. Linkki löytyy myös tuosta alta, se on mun osalta. Kiitos ja moi!